Moikka ja tule pelailemaan Buubiksen kanssa Fortnitea. Jälleen kerran ollaan täällä pelailemassa ja tästä tää peli lähtee saman tien käyntiin. Tää on nyt pikkusen erilainen tää peli, nimittäin nyt pelataan tällaista peliä kuin Team Rumble. Pelissä on siis kaksi joukkuetta toisiaan vastaan ja se kumpi saa eliminoitu ensimmäisenä 100 tyyppiä on ilmeisesti voittaja tässä pelissä. Joten lähdetään katsomaan kumpi se meistä nyt sitten on. Tää alkaa olla muuten aika jännittävää, koska mä en oo tätä peliä nyt hirveesti pelannut, saatikka nyt tietenkään sitä Battle Royaleekaan, mutta tää on nyt varsinkin niin mielenkiintoista, kuinka tää peli eroaa siitä. Yläreunassa tuttuun tapaan näkyy noin mun tiimin pelaajat ja kaikilla menee nyt ilmeisesti ihan hyvin vielä toistaiseksi. Katsotaas nyt sitten, kuinka tää lähtee tästä sujumaan. Lähdetään tänne ulkosalle kattelemaan, mikä on meininki. Meininki on hyvä, nimittäin aika rauhallista täällä nyt näyttäisi olevan vielä. Se on tietenkin selvää, peli on vasta alkanut. Nyt tässä vaiheessa kannattaa kerätä materiaalia. Mutta mä en nyt sitä vielä tee, mä jatkan matkaani tänne. Käydään vähän kattelemassa paikkoja, mitä me täältä löydetään. Täällä on tämmönen kiva grillipiste, siellä on chesti. Jes, luutataan se. Hyvä. Aha, hyvä musa. Siellä nähtävästi moikkaillaan. Katsotaas löydetäänkö me täältä, mitäs mulla on. Siis mullahan nyt ei hirveästi ole vielä mitään. Otetaan tuolta vähän dance moves, yeah. Joo, se oli parasta, mihin mä nyt tällä hetkellä pystyn. Ois kiva, kun olisi vähän enemmän kaikkea tuolla noin, mutta eihän sitä saa kun pelaamalla. No, ei se mitään. Jatketaan hommia. Jälleen kerran muuten riehutaan täällä samoissa maisemissa, nimittäin paikan nimi on tää Pleasant Park. Täällä mä oon ennenkin ollut ja mihinkäs se siitä muuttuisi, koska samahan tää paikka on koko ajan, missä tässä pyöritään. Tää on tää sama saari. Mutta aina täältä löytää jotain uutta. Nyt mä löysin puun täältä. Hei, nyt rikotaan puuta. Hajotetaan tosta vähän, koska mulla on aika heikko toi tilanne tuolla nyt tuolla valikossa. No, rupee nyt vähän kohenemaan. Otetaan tosta vielä vähän metalliikin, koska se näytti olevan aika nollilla. Vähän pirssiin mäsäks. Mennäänpäs nyt seuraavaksi tonne peremmälle taloon. Nimittäin mä katson, onko täällä mitään kiinnostavaa. Siinä olisi pandakee. Otetaanpas rullat mukaan. Ei jätetä niitä siihen pyörimään. Siinä on muuten jäänyt jollain maito pöydälle. Ai ai ai, olikohan kahvit termoskannussa, pullossa. On tullut varmaan kiireinen lähtö aamulla töihin. Tai sitten jonnekin muualle. Okei, mut mä rikon nyt tän tästä näin. Saadaan puuta vähän noista karmeista. Kas näin. Siellä on jollain piirustuspöytä. Ei oo enää. Hieno talo, sääli rikkoa, mutta pakko saada vähän materiaalia. Tää tulee ehkä hyödyksi. Tai siis hyötykäyttöön jossain vaiheessa. Testataanpas vähän sen tätä. Joo, no niin. Se siitä. Katsotaanpas sitten. Aha, siellä kuuluu nyt pauketta jossakin. Pitäisiköhän mennä tonne ylemmäksi. Tästä seuraavaksi. Oho. No niin, jamit on käynnissä. Mäkin osaan sen verran, että mä osaan mennä kyykkyyn. Wow. Okei, mä nyt yritän keskittyä oliks tuolla joku tyyppi? Joo, taisi olla ihan oma tyyppi, kuulkaas. Mä menen nyt joka tapauksessa tohon suuntaan. Mennään katsomaan, mitä sieltä löytyy. Ja mennään eteenpäin. Eteenpäin. Oho. Kuuluu tuommoista joulunoiden kulkusten ääntä tossa äsken. Mä en tiedä kuuluuko se nyt tässä videolla, mutta joka tapauksessa tossa olisi muuten tollasia pirssejä, mitä voisi ottaa alle. Siellä menee nyt, kuulkaas, paatti. Oi, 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 nyt mä joudun pahaan paikkaan. No, mä ammun silti. Testataanpas vähän tätä. Oho. Oho, oi oi oi, nyt ne kääntyi sen paatin kanssa. Oi, ai ai ai. Toi on vähän huono homma, nyt ne tulee sitten tänne. No, yritetään osua tällä.
Okei, hyvä. Joku osu siellä. Hyvä, hyvä. Mennään hakemaan kamat sieltä. Nyt olisi kaikenlaista kulkuneuvoa tietysti saatavilla tässä näin. En tiedä. Aha, okei. Nää päätti lähteä nyt ajelulle. Sehän sopii. Lähdetään sitten tonne veden äärelle. Jens moves. Ihan kiva tasapaino näillä tyypeillä. Ei tunnu missään venekeikkuu, ties mihin suuntaan. Kädet yhteen kaikille. No niin, sieltä löytyi tollanen peliohjain. Saa kyytiin näköjään. Sekin antaa olla vaan. Oho. Meinas osuu, ei ihan. Katos, täältä löytyy uusi peliohjain. Mitäs siitä, ei silläkään mitään tee. Potkuja perää vaan. No niin, oi. Mitäs tykkäsitte parkkeerauksesta? Se ei olisi voinut paremmin mennäkään. Täällä on tyyppejä. Mä teenkin semmosen pienen taktisen jutun, että mä kierränkin täältä näin. En tiedä, onko viisasta, mutta sehän selviää kohta. Mä menen tänne ylös. Mikäs nää oikein häippäs? Kuuluu hirveä pauke, mutta ei näy mitään. Jännä juttu. No, ollaan täällä näin. Hyppäänkin tuohon alas. Otetaan tuolta vähän potionia. Tässä vaiheessa, koska mulla on nyt ihan nollilla toi jes. Hyvä. Ja saman tien keskittyminen peliin. Kattokaa, nyt onkin muuten pieni toi alue. Enpäs huomannutkaan. Vähän aikaa en oo kattonut sitä. Ei se mitään. Nyt katoin. Hyvä, se on nyt katto. Otetaan noi tosta. No niin, siellä ammutaan nyt jossakin. Paha homma. Mä menen nyt vaikka ollaan nyt tän hökkelin vieressä. Itseasiassa mä menen tän kiven taakse. Joo. Tuolla tulitetaan nytten. Joo. No. Ainakaan ei niinku paikalla ei kannata nyt olla hirveästi. Tähän siellä lähti nyt joku vene liikkeelle. Mihin se menee? Se menee jonnekin tonne. Tonne jonnekin se meni, en tiedä minne meni, mutta ei sillä väliä. Tuolla ne kuitenkin pyörii ne tyypit. Tuo vähän kauempana. No, ollaan nyt vaikka tässä näin. Tässä kohdassa, niin tai itse asiassa mennäänkin tonne. Mitäs tuolla tapahtuu? Mitäs täällä oikein on meneillään? Mä meinkin tänne tiimin perässä. Meitähän on siis nyt kolme tyyppiä tässä. Okei, no niin, sieltä lähti taas. Otetaan toi nyt, mennään tähän taakse juomaan. Noin, nyt on sekin kumottu siinä, niin... Aha, siinä olisi tollaista pyssyä sitten tarjolla. Jahas. Katsotaanpas nyt, minkä mä nyt näistä valkkaan. Olisiko tää sitten hyvä nyt? Nyt tähän hommaan. Näkyykö siellä? No siellä näkyy, no niin. Siellä laskeutui joku tyyppi. Tuolta näkis varmaan aika hyvin. Mä meikin tänne ylemmäksi. Täältä täytyy nyt olla kyllä varovainen. Oho. Siellä on tyyppi, yritäs osua tällä. Täällä voisikin jopa osua siihen. No. Katsotaas mikä tuolla on tilanne. Tuolla menee. Siellä. Nyt kyllä olisi ihan kiva, kun olisi noin silmät tuolla selässä, niin näkisi tuonne taaksekin ja oikeastaan joka suuntaan. Koska täällä tapahtuu vähän niin kuin joka paikassa nyt tällä hetkellä. Tuolla on aika kova meno kyllä tuolla edessäpäin. Mä taidan hyppää tästä näin, upsista rollaa. Onneksi oli vettä alla, olisi voinut käydä vähän hassusti. No ehkä mä en olisi tosta nyt mennytkään, mutta mennään tonne noin. Siellä. Siellä on tyyppiä. Aha. Just. Sieltä tuli tommonen mitalli. Tänne. Oliko hyvä idea? Jos kysytään, niin ei ehkä ollut hyvä idea, mutta ei silloin väliin mennä tänne näin.
Oo, mistä se tulee? Battle Pass. Oi! Oi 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 oi. Oo! Ai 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 ai. Sinne loppu peli. Mutta hei, täältä tullaan! Respawn! Täältä tullaan paikan päälle, yritetään osua jotenkin tonne vähän lähemmäksi. Tän mun sateenvarjon kanssa. Ai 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 ai. Sieltä tulee saman tien osumaa. Aa, tää ei ehkä ollutkaan hyvä juttu nyt tulla tästä. Aa, kuolin saman tien. Se ei ollutkaan ihan kiva juttu. Kokeillaan nyt uudelleen. Ja me ei olla opittu mitään tosta äskeisestä. No ollaan me. Mennään eri kautta. Mennään täältä. Mennään täältä laiturin kautta. Täältä varmaan henkikulta säilyy. Mennään tota täältä tälleen vai vihkaa. Tuolla on tyypit. Juodaan äkkiä toi. Jaha. Sieltä tuli mun tiimikaverit. Nyt ollaan valmiina taas uusia koitoksia. Hei, mikäs tossa olisi tommonen? Oo, nyt on pakko katsoa tonne ylös. Ai ai ai. Siellä nyt kyllä jysähtelee tossa. Lähetään tonne ylemmäks. Oo, siinä. Joo. Peli käy jännemmäks. Otetaas noi. No niin, täällä on porukkaa. Oo. No niin. Siihen loppu mun peli jälleen. Tilanne 81-85. Sataan pitää päästä. Edelleen homma jatkuu. Uudelleen taas tullaan alas. Katsotaan, jos nyt olisi parempi onni matkassa. Ai ai. Mikäs tuossa on? Potioni. Ei siellä ammuta. Ah. Joo, ei tää kyllä helppoa, mutta nyt on 85-94. Kohta, ei 95. Tää rupee kohta, kuulkaas, mennä jännemmäksi. No niin, yritetäänpäs nyt laskeutua johonkin suoraan tulilinjalle. Ei tää nyt hyvältä näytä. Tonne meen suojaan. Mä tähän. Ei, kakkoseksi tultiin, voi sentään. No, tätä ei nyt voi pitää ihan hirveän hyvänä suorituksena, jos tulee kakkoseksi, kun on kaksi tiimiä kyseessä. Eli häviöhän tässä nyt tuli. No, mutta ei voi aina voittaa. Ainakin mä sain taas lisää vähän pelikokemusta tässä tälläkin kertaa. Ja oli tää kyllä oikeesti aika hyvä matsi. Tää oli kyllä ihan hauska tää Team Rumble. Aha, sieltä tuli tollanen Level Up Battle Pass. Oon saavuttanut levelin 14. Mahtavaa. Mitä ylemmäksi mennään, sen parempi. Ja sittenhän täällä voi taas ostella kaikenlaista, mutta en halua ostella. Pannaan tää kiinni tästä, näin mennään takas tänne. Lobbyyn, mä oon täällä chatissa. Ja mä luulen, että mä rupeen lopettelemaan nyt tällä erää tätä videota, mutta me nähdään taas seuraavilla videoilla, joten muista tulla mukaan peleihin. Kiitos kun katsoit videoni, moi moi!